olen yllättynyt nähdessäni sinut täällä, Eversti. Puhu, jos sinulla on sanottavaa. Muussa tapauksessa tahdon olla rauhassa. Marko, maailma on mennyt hulluksi. Sen jälkeen, kun lähdit, Suomi on vajonnut synkkyyteen. Ihmiset ovat toistensa kurkussa kiinni. Talous on ollut jo 10 vuotta kuralla. Ja viihde ei ole enää aikoihin ollut hauskaa. No sillä on teille mitään tekemistä minun kanssani. Minulle on annettu tehtävä ja minä haluan alan parhaan miehen. Olen jättänyt viihdebisneksen. Tiedät sen hyvin. En pyydä sinua tekemään sitä minun vuokseni. Pyydän sinua tekemään sen isänmaasi vuoksi. Etkö ole kuullut? Televisio on kuollut. Se on totta. Mutta tällä kertaa emme ole menossa televisioon. Tällä kertaa me menemme Telia TV:hen. Minun olikin vaikea keksiä loppua muistelmilleni.